Tämän päivän bändiin päästään nyt. Kadi Via Key Project on siis suomalais-virolaisen jatslaulajan Kadi Vian kamarimusiikkimainen yhtye. Jo kaksi albumia julkaisella ensemblellä on omaperäinen instrumentaatio. Yhtyön johtaja ja säveltäjä Kadi Via on tunnettu kyvystään käyttää ääntään instrumentaalisesti. Kvartetti koostuu Suomen ykkösrivin jatsareista. Bassoklarinettia soittaa muun muassa Maxtet-yhtyeestä ja Umon-riveistä tuttu Max Zenger. Kitarassa monessa mukana oleva ja monipuolinen Tuomo Dahlblom ja rummuissa muun muassa Jonan bändissä soittava Tuomas Timonen. The Kadi Via Key Project is Finnish-Estonian jazz vocalist Kadi Via's ensemble, and the band has released two albums already. Band leader and composer Kadi Via is renowned of her ability to use her voice instrumentally. The quartet consists of top-tier Finnish jazz musicians. Max Zenger on bass clarinet, Tuomo Dahlblom on guitar, and Tuomas Timonen on drums. Tervetuloa Kadi Via Key Project.